Moro! Hyvää iltaa, sehän on perjantai. Tai eihän tuo nyt iltakka. Iltakka, että kolme hurakolla on kello. On se melko pimmeitä jo vittu tähän aikaan. Ja sitten Potturadio ensi. Ja Potturadio seuraava lähetys on sitten 6. päivä joulukuuta. Eli se on itsenäisyyspäivä. Itsenäisyyspäivän lähetys on sitten ja en tiedä, joulun uutena vuotena voi olla kansallisesti joku uuden vuoden lähetys ja näin, mutta ainakin sitten itsenäisyyspäivänä lauantai 6. päivä, niin silloin pidetään lähetys ja näin. Olen välillä naurattanut, kun jotkut ainakin tuon videossa, niin ruppavat ulisemmin, että etä sinä voi näin sanoa ja etä sinä voi näin sanoa, niin ja tuota näin poispäin, että niin eiköhän se kuitenkin niin ole, että tuota minä omilla videolla niin sanon mitä haluan ja minunhan ei vittuakaan kiinnosta mitä muut on mieltä, että tuota niin kauan kun se on minun kanava, niin kyllä minä sillä puhuin just sitä, mitä minä haluan, että vittu, minä tunken vaikka käpyjä persisen näissä videoissa, mitä haluan. Minua ei kiinnosta muiden mielipitteet sen suhteen, saatana. Joo, sehän on perjantai jo illan puolella. Ei tänään kyllä ole hirveästi tullut kuvailtua. Ja tuli sinne Tarinanurkka 8 tuli tänään tehtyä ja mitä on tuossa nyt tätä kommenttia. Kommenttia tuossa kaahtanut, se on joka tarinanurkassa aina sama virsi on joella heti, että tota heti on sama virsi, että on et keksinyt. Niin se on niin, että jos minä nyt haluaisin keksiä tarinan, niin enkä perkele semmoista tarinaa tai keksiä, missä alasta homo hyppii minun selässä tai perkele tuota akala on paskanen persi, tai sitten on ryhävallan kokoinen akka minun olohuoneesta. Kyllä ne, jos minä halusin keksiä, niin minä keksisin kyllä vähän hienompia tarinoita sillä. Ja näin poispäin, mutta tuota turhankaan sitä on vittu älykääpillä semmoista selitte, kun ei rusina ei liikaha kuin sen perki. Eikä sinä aata, kun se rusina ei sillä liikaha sillä piässä, kun se kerran tunnissa toiselta puolen toiselle puolen ding dong. Siinä on terveiset kaikille kyrville. Siinä on minun mielipide näihin tarina-asioihin. Siinä on minun mielipide näihin tarina-hommiin nyt. Se on nyt se yksi ukko minua viestillä pommittanut, kenenkä videon minä sanon tuonne Facebookiin linkitin. Sen maa on musta kuin mulkkumies. Monihan tietää varmaan Kiuruveltä se ukko, niin tuota elikkä minä YouTubesta sen linkitin Pottukoron Facebook-sivulle, niin se laittelu on mulle nyt viesti, että minä olen syypiä. Minun pitäisi poistaa kaikki ja tuota eihän mulla ole aika arpo. Itsehän se on sen videon sinne alun perin laittanut sinne nettiin, niin se nyt itkee sitä, että tuota itkee sitä, kun se video on levinnyt netissä. Jotkut ihmiset ei niinku tajua sitä, että se mikä nettiin laitetta, niin se yleensä nettiin myös jääpi. Ei niistä voi, enhän minäkään voi ruveta, jos minä nyt joku sanottaa nyt, että joku minun videokin vaikka, niin jos minä tulisin katumuspieleen ja poistasin sen ja se on silti levinnyt, niin en minä voi sitä itkeä, että voi nyt kun se levisi ja laitella ihmisille viestiä, että levittäkö sitä, koska se pitää tiedostaa se, että jos ne nettiin ruppee videota laittamaan, niin ne todennäköisesti jääpi sinne. Mutta kun se ei nyt tämä ukko sitä ymmärrä, että ei mulla ole mitään tekemistä sen videon kanssa, että tuota minä en ole sitä reupaannut enkä muutakaan, että tuota ei vittu. Mutta eipä tässä tälle päivälle mitään muuta tarinointia ole, niin se on jälleen näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Pusi ja hali kaikille. Minä tykkään tästä kaikista niin paljon. Minä melkein liikutun, kun minä tykkään niin paljon kaikista.